Perjantai 13. päivä mun elämä meni täysin uusiksi. Mä olin buukannut noin 150 tapahtumaa päivää tälle vuodelle ympäri maailmaa, suuri osa Suomessa. Kaikki lähti. Tuli korona. Ymmärrettävää, että ensiksi oltiin paniikissa, ei tiedetty oikein mitä tapahtuu. Piti vetää kaikki liinat kiinni, rajat kiinni, että saada tilanne haltuun. Nyt puoli vuotta myöhemmin niin rajoitetaan edelleenkin, mutta tiede ei ole enää rajoituksien puolella. Sen takia mä osallistun 10.10. mielenosoitukseen, koska tälle pelleilylle on pakko saada loppu. Tiede eturintamalle ja kansan valta, valtiovalta kuuluu meille kansalaisille. Lukekaa perustuslakia, siinä se lukee. Mun nimi on Christopher Weiss ja mä tuun juontamaan tapahtumaa. Nähdään siellä.